No niin, tervetuloa Roniin kertomaan omaa todistus Jeesuksesta. Kerro, kuka oot ja mistä tuut? Joo, eli mä oon Tokolan Roni ja mä oon syntynyt Turussa ja asunut Raumalla, mutta sitten asunut kyllä vähän siellä sun täällä sen jälkeen. Ja Tampereella, Vantaalla ja nyt Joensuussa. Ja mä olin lapsena ihan kyllä uskossa ja tälleen tykkäsin pelata paljon jalkapalloa. Oli semmonen ihan hyvä, tykkäsin drivein niin kuin siinä hommassa, että tykkäsin kertoa jopa koulukavereille uskon asioista ja tälleen. Ja sitten jossain vaiheessa kuitenkin sitten siinä nuoruudessa niin ne kaverien jutut rupesi silleen viemään siihen niin kuin, no mihin ne yleensä viekään, eli vähän semmoista kaiken näköistä, mitä nuoren elämään kuuluu, mikä nyt ei välttämättä ihan niin hengellistä ole. Niin, ja välillä kokeilu jotain tupakkaa ja kaljan juontia. Mutta sille ihan fiksuja kavereita oli ja tälleen, että semmoista lukioporukkaa. Mä olin itse semmoisella matemaattis-luonnontieteellis-painotteisella luokalla ja oli semmoista ihan fiksua porukkaa, mutta kyllä sielläkin sitten ne satunnaiset pilvenpoltot ja kaljottelut ja tämmöiset oli siellä sitten tupakan polton kerran niin kuin mukana. Mutta silleen muuten semmoista niin sanottua teekkarielämää, miten se nyt sanoisi. Mutta siinä kun ne kaverit sitten muutti opiskelemaan muihin kaupunkeihin, niin mulla se rupesi sitten se maailma menee vähän semmoiseen suuntaan, että se pilvenpoltto rupesi yleistyä ja silloin tällöin sitten vähän muitakin päihteitä sitten viikonloppuisin saattoi nappailla. Ja ajan myötä se niinku sitten vähän niinku meni siihen suuntaan, että se oli niinku arkipäivää se pilvenpoltto ja melkein joka viikonloppu sitten sen kaljan kanssa saattoi olla jotakin päihteitäkin ja jossain vaiheessa välillä jopa viikollakin. Mutta ja ajattelin, että mä vaan silleen pidän hauskaa. Mutta sitten kun tarpeeksi pitkään pitää tolleen hauskaa, niin kyllä se rupeaa vaikuttaa ja tuntumaan silleen ikävältä ja voi havahtua, että oho, onpas tässä nyt mennytkin vähän niin kuin väärään suuntaan ehkä tämä homma. Että kyllä sitä rupesi olemaan silloin tällöin aika pahakin olla. Että muistan siinä jossain 2013, niin oli semmoinen pieni aikakausi, missä meni vähän niin kuin alamäkeä ja havahduin siinä ja tuli mieleen sitten, että kyllä tämä nyt pitää tässä loppuun ja lähdin käymään helluntaiseurakunnassa siinä muutaman kaverin kanssa ja siellä oli semmoiset ylistykset ja se kyllä kosketti jotenkin voimakkaasti. Mä mietin, että ei hitsi, jotenkin tämä on hyvä tuntusta tämä ylistäminen ja se kosketti niin kuin herkisti ja kävin siellä rukoiltavana ja siinä sitten se kyllä vaikutti että niin paljon, että seuraavana aamuna mä niin kuin purskahdin itkuun sitten ja mä olin siinä vähän jotain semmoisia räppijuttuja niin kuin kirjoitellut sitä ennen, niin se vaikutti silleen, että mä rupesin yhtäkkiä kirjoittaa sitä päihdemaailmaa vastaan ja mä rupesin miettimään silleen, että no niin, nyt tästä uusi elämä alkaa ja mä lopetan kaikki. Ja kyllä siinä sitten se kuitenkin siihen vanhaan taas meni ja ei se siinä. Kuitenkin se suunta rupesi olemaan silleen, että niinku tahtotila, että niinku, että kyllä mä haluan jotain muutosta tähän, mutta kuitenkin piti niistä tyypeistä, mitä siellä oli siellä maailmassa ja oli tottunut siihen elämään ja tälleen näin, mutta pari vuotta siinä meni ja siinä kuitenkin niin, se välillä oli niin paha olla, että
siinä parin vuoden kohdalla, että rupesi miettimään, että nyt mä haluan tähän muutoksen. Ja mä rupesin sitten taas käymään siellä helluntai-seurakunnassa. Ja sitten se niinku, mä kävin jossain miesten leireillä vielä ja tälleen näin vielä siinä. Ja sain muutamia hyviä kavereita sieltä helluntai-seurakunnassa ja se pikkusen jatkui vielä se sekoilu siinä, mutta ihan niinku yhtäkkiä niinku sit se kaikki vaan päättyi. Jäi tupakat, jäi alkoholi, kaikki pilvenpoltto. Yhtäkkiä mä huomasin, että mä oon kiertämässä niinku uskovaisten kanssa evankelioimassa täällä puhumassa muille Jumalasta. Se niinku jotenkin vaan yhtäkkiä kääntyi se tilanne. Mä olinkin ihan toisessa maailmassa. Jumala johdatti mut niinku eri suuntaan yhtäkkiä ja se vaan ajautui siihen. Mä näen nyt tällä jälkeenpäin, että se on niinku täysin Jumalan johdatus, että siinä muutama kuukausi meni siinä ja niissä evankeliointijutuissa ja mä olin lähdössä taas niinku Tampereelle, mutta sit siellä mun nykyisen vaimon tää isäpuoli niin kysyi mua kalaa mökille ja sit mä ajattelin, että no kai mä nyt tänne voi vielä hetkeksi jäädä ja sitten mentiin sinne mökille ja tää mun nykyinen vaimo tuli sinne mukaan ja sit lähtikin sit semmonen aikakausi, että mä vähän niinku jäin siihen koukkuun sitten siihen, että mä rupesin sen kanssa viettää sitten siellä Vantaalla aikaa ja mä jäin niihin evankeliointiporukoihin ja vielä pitemmäksi aikaa ja asuin koko kesän siinä yhdessä evankeliointipussissa ja on kiitollinen siitä kyllä majoituksesta. Ja, joo, ja sitten lähdettiinkin jostain syystä me lähdettiin, ei ollut vielä mun vaimo, mutta lähdettiin Thaimaan reissulle, semmoiselle aktioreissulle ja jostakin vaan, me vaan päätettiin ja yhtäkkiä sai rahoituksetkin siihen ja se tuntui kans ihan johdatukselta. Ja siellä oli semmoista lähetyksellistä meininkiä ja reppureissua ja menin kihloihin samalla siinä matkalla. Ja järjestyi yhtäkkiä niin kuin asunto sieltä Vantaalle ja piti muuttaa pois sieltä Tampereelta. Ja näin se vaan yhtäkkiä muuttui, että yhtäkkiä mä olinkin evankeliointiporukoissa ja uskossa ja niin kuin, että se elämä vaan muuttui ihan niin kuin täysin jostain syystä, vaikka se ei niin kuin, Jeesus teki sellaisen työn ja nyt mitä Jumala on tehnyt tästä eteenpäin, niin mä oon huomannut, että Jumala on sit saattanut muuttaa Jumala on muuttanut mun sydäntä ja sellaista suhtautumista muihin ihmisiin ja käyttäytymismalleja ja saanut kasvaa Jeesuksessa. Ja tietenkin aina tässä niin kuin on mukana se oma lihallisuus, mutta sanoisin, että niin kuin on se tasaisempaa elämää niin kuin elää Jeesuksessa. Ja siinä on semmoinen suunta ja tarkoitus. Ja voisin kyllä sanoa jokaiselle, joka kuuntelee tämän, niin olit missä tilanteessa niin kuin tahansa, niin Jeesus voi muuttaa sun elämän ja tuoda siihen merkityksen ja tarkoituksen ja niin kuin, hän pitää susta huolta ja hän tekee sen, että saat löytää sun oma identiteetis hänessä, joka on kevytkantainen.